Ja tämä taivas putoaa on myöskin saanut ideansa sadusta. Sellainen saksalainen satukokoelma kuin Hanhiemon kertomuksia sisältää pienen sadun kananpojasta. Small. Joo, pieni kananpuika. Tipu. Ja Tammen Terho putoaa kananpojan päähän ja tämä Tipu siitä kovasti pelästyy ja lähtee hälyttämään koko kylää. Taivas putoaa, taivas putoaa. Ja tästä sadusta ja sitten näistä kirkkojen kupolimaalauksista tämä työ on saanut lähtökohtansa. Tuo kangas on tahtio. Se on hyvin vanha pukukangas, naisten pukukangas, joka hyvin muotoutuu. Jukka Lehtinen on itse ommellut tämän ison pussin. Ja tämä taivas nousee ylöspäin aivan niin kuin pyöreäksi, isoksi palloksi ja sitten lähtee putoamaan. Me voidaan katsoa sen aikaa. Tulee alas. Mulle tulee mieleen maapallo. Joo, niin mullekin joo. Joo. Se on Jukka Lehtiselle taivas. Tai kuuma ilmapallo. Ja nyt se lähtee sitten pikkuhiljaa. Sitten sukujuvuuden. Joo, sitten. Mitä ajattelitte? Ja semmoinen saksa. Julia haluaa seisoa. Ei. Ei keksi taidon. Okei. Se on hieno aihetta. Kun meillä on pieniä lapsia, päiväkotilapsia esimerkiksi käymässä, niin hehän juoksevat täältä niin kauan, kun mahtuvat täältä rantajuohon. Näin se taivas sieltä putoaa. Ja sitten kun taivas on pudonnut kokonaan niin alas kuin on tarkoitus, niin sitten tähän tulee vielä punainen